Mä maalaan niin kuin perintöä, joka liikkuu tulevaisuuteen kohti. Mä oon Anna Susi. Mä oon 50-vuotias taidemaalari, kuvataiteilija. Mielettömän hieno nainen, joka on tehnyt elämässään paljon töitä, joka on maalannut 30 vuotta, joka on kasvattanut yksin lapsen ja sitkeä mimmi. Ja mä oon itsestäni ylpeä. Mä asun Helsingissä ja sit mä asun myös Roomassa. Et meillä on kaksi kotia. Mä luulen, että mä oon niinku jotenkin niinku kohtalon omistuksessa. Ja mulla on jonkinlainen tehtävä tehdä elämässä. Ja se maalaaminen on niinku varmaan samantapainen asia kuin ihmisille, jotka tulee nuorena uskoon. Se on saman aikaan jotenkin velvollisuus, se on saman aikaan myös työ ja tehtävä. Nuorempana mä maalasin ihan niinku aika pakkomielteenomaisesti. Esimerkiksi joskus mä muistan, kun mä lähdin viikonlopuksi kavereiden kanssa Helsingistä Lahteen, ja mä pääsin Lahden rautatieasemalle, mä olin mennyt junalla sinne, niin mä käännyin saman tien rautatieasemalla takaisin Helsinkiin, koska mulla oli pakko päästä takaisin työhuoneelle. Mulle maalaaminen tietää joka päivä sitä, että mun on pakko päästä siihen maalaukseen sisälle. Ja kun mä en pääse siihen heti, kun mä tuun työhuoneelle, että kyllä se silleen vie aikaa, ja se vie ihan niin kuin siitä, kun mä menen nukkuun, mä tiedän, että seuraavan päivänä se itse asiassa keriminen alkaa. Se alkaa tavallaan jo yön aikana ja se on koko ajan siellä takaraivossa, että en mä ajattele mitään, kun mä lähden kotoa, mitään muuta kuin sitä, että mitä mä menen tekemään. Kun mä menen nukkumaan, niin mun täytyy sanoa, että mä oon niin kuin joka ilta onnellinen ihminen. Vaikka olisi ollut mitä, niin mä luulen, että se on mulla joka ilta, kun mä menen nukkuun. Mä oon yleensä aika ison osan päivistäni, viikoistani, kuukausista, vuosista yksin. Mä teen yksin töitä. Mä pidän olla siinä olotilassa. Se on mulle hirveän rakas. Siitä tulee se onnellisuuden olo. Mä pidän siitä. Pidän yksinäisyydestä. Mä raivostumaan melkein onnellinen siitä. Ja nykyään mä jopa ajattelen, että voi vitsi, kun olisi mahtavaa raivostua. Että olipa ennen toisin, että mä raivostun joka asiasta. Että miksi mä en enää raivostu? Että sit tulee niinku vähän silleen, että onko musta tullut vähän tylsä, että kun mä enää raivostun niin paljon. Koska raivostuminen ei olekaan huono juttu. Sehän on ihan mahtavaa, kun kihahtaa silleen. Tiedätkö, silleen kihahtaa. Ei tajunnan virta yksin pärjää, mutta ei pärjää rationaalinen ajattelukaan. Mä yritän aina sanoa, että tunteet on kauhean tärkeät, mutta tunteet perustuu myös paljon siihen, että niin kuin taidemaailma on niin kuin vuosikausia hallinnut enimmäkseen miehet. Ja sitten miehet on niin kuin halunnut sillä tavalla ajatella, että niin kuin valtavirallisesti, että se on, niinku, se on jotenkin niinku järki pitää olla siinä ensimmäisenä. Ja tunteet on, niinku, niillä ei ole mitään merkitystä kuvataiteessa. Niin vielä 20 vuotta sitten, kun mä oon valmistunut 30 vuotta sitten, niin se oli melkein häpeällinen asia, jos näkyy maalauksessa tunteita. Et tunteet sanottiin helposti kritiikeissä ja muussa, että niinku, et jos on tunteita, niin sille mitään arvoa, että sitä ei osata arvostaa. Et naiset on varmaan tuonut enemmän niin kuin maalaamiseen se, että tunteet on yksi älykkyyden muoto ja on olemassa tunneälyä. Ja on ollut varmaan yksi niitä edelläkävijöistä, koska mä oon tehnyt sekä esimerkiksi monen muun lisäksi ison työn ja saanut siitä paljon selkääni. Mä uskon semmoiseen sisäiseen Jumalaan, mutta mä uskon myös silleen, että me ollaan niin kauhean niin kuin useissa kerroksissa. Ja mä löydän itsestäni semmoisen hyvin niin kuin hiljaisen ja niin kuin semmoisen täyttymyksellisen olon. Ja mä oon aina sanonut, kutsunut siitä lapsesta asti, että sen nimi on hiljaisuuden planeetta. Mulla on välillä ikäväkin sinne.
mieleen, että koska mä yhtäkkiä tajusin, että niin kuin jotain on tapahtunut vuosien aikana, koska koko mun elämäni, mä aina sanoin sitä, että kun musta on kolme ihmistä, ja mä tunnistin ne kaikki kolme ihmistä tosi hyvin, mutta yhtäkkiä mä muuten, kun mä, niin kuin, että kysytään, että onko mulla alter ego, mä tajun, että Herra Jumala, mä en ole enää kolme ihminen, mä oon ihan yksi ihminen. Kaikki uskonnot on ehdottomasti kulttuureja. Ja ne on niin kuin suurin kulttuuririkkaus mielestäni, mitä meillä on. Et se on niin kuin mistä me ollaan rakennettu. Se on niin kuin se on niin pitkällä se kulttuuri jotenkin. Se on niin vanha se kulttuuri. Mä rakastan sellaista kulttuuria, mikä liittyy meihin ihmisiin niin kuin joka puolelta ja syvältä. Mä oon opetellut ajattelemaan hirveän hyvin niin kuin tätä hetkeä, että huominen on kuitenkin vasta huomenna. Mä en vilpittömästi usko, että ne ihmiset, jotka sanoo, että ne on hyvin tasaisia ja ne tasaisesti kokee asioita, niin ne tulee jostain toiselta planeetalta. Että kyllä mä uskon, että niin kuin asiat syntyy siitä, että uskalletaan mennä ylös ja uskalletaan mennä alas. Tai uskalletaan mennä ihan joka ilman suuntaan, että ei se nyt ole edes ylös ja alas. Virheet niin kuin on musta ehdottomasti elämän rikkaus. Ja ilman virheitä ei varmasti ole hyvää elämää. Että virheet on kauneutta. Muutos myönteinen ollut aina, mutta sitten mä huomaan, että mitä enemmän mä jarrutan muutoksia, niin sitä enemmän musta on semmoista anarkistia, että mä teenkin paljon isompia muutoksia. Silloin kun mä niinku huomaan, että nyt on hyvä, mä en tee muutoksia, mä huomaan tekeväni tosi valtavia muutoksia. Että niinku, mulla on aina, mä luulen, aika isoja muutoksia koko ajan elämässä. Melankolia on mun hyvä ystävä. Melankolia, niin kuin, mä näen melankolia melkein niin semmoisena ihmisenä, jota mä jotenkin rakastan tosi paljon. Niin kuin melankolia, niin mä näen semmoisena niin turvallisena hahmona. Mä näen sen vähän niin kuin, että ihan kuin se olisi enkeli jossain vierellä, mutta tarpeellinen. Mä näen sen niin kuin, hyvin niin kuin lohduttavana asiana ja positiivisena asiana. Okei, kolme toivomusta, että ihmiset arvostaa ja kunnioittaa toisiaan ja antaa niille tilaa. Toinen on, että osaa antaa itselleen armoa, koska silloin pystyy olemaan ehkä paremmin oman fyysisyyden, niin kuin psyyke ja fysiikka niin kuin yhdessä. Ja kolmas toivomus on, että mä toivon, että mä en unohtaisi niin kuin hymyillä. Että mä haluaisin, että mä muistan hymyillä ihmisille. Ja katsoa heitä silmiin ja kohdella heitä hyvin. Semmoinen niin kuin pönötys taiteilijana oleminen, että uskoo, että oikeasti tässä jätetään niin kuin valtava kulttuuriperintö, niin se ei ole totta. Se mitä niin kuin mä teen nyt, se on paljon niin kuin nopeampi maailma, se kulttuuriperintö. Mä luulen, tai uskon, että se menee paljon niin kuin nopeammassa temmossa. Että se vaikuttaa niin kuin nopeammalla välitykselläkin, että elämän tahti. Meidän aikakäsitys on täysin erilainen kuin on ollut silloin. Että se kulttuuriperintö, mitä mä jätän, niin mä jätän sitä nyt. Mä oon monen haastattelun, tai jossain haastattelussa joskus sanonut, että mä haluan kuolla taidemallarina sen takia, koska siinä on mun mielestä jotain rehellistä.